Tapahtiin Moskovassa. Tänään 3 vuotta tapahtuman jälkeen me muistamme Annaa ja me muistamme kaikkia niitä 10 muita murhattuja ihmisoikeustoimijoita Venäjällä. Minä olen Jarkko Tontti ja edustan Suomen Peniä, Euroopan parlamentin ihmisoikeusalivaliokunnan puheenjohtaja Heidi Hautala on pyytänyt minut lukemaan viestin nimeltään Anna in Memoriam. Näin siis Heidi Hautala. 3 vuotta sitten, lauantai-iltana 7. lokakuuta 2006, maailmani järkkyi, kun kuulin uutisen Anna Politkovskajan murhasta. Teidän tänään tehtaankadulle kokoontuneiden kävi samoin. Jokainen meistä muistaa, missä olimme, kun kuulimme tuon uutisen. Sen hetken, kun ymmärsimme, miten kauhistuttavan hinnan ystävämme Anna oli joutunut rohkeudestaan maksamaan. Anna murhattiin, koska hän ei suostunut vaikenemaan. Anna ei jäänyt viimeiseksi. Rohkeat ihmiset Venäjällä eivät silti vaikene. Meidän velvollisuutemme on toimia heidän rinnallaan. Jos me vaikenemme, he ovat entistä suuremmassa vaarassa. Erityisen vaaralliseksi on taas osoittautunut ihmisoikeustyö Pohjois-Kaukaasiassa. Venäjän johdonmukaisen politiikan seurauksena hallitsijoita kohtaan kriittiset äänet ja vapaa-ajatus ovat himmenneet vuosien saatossa lähes olemattomiksi. Pohjois-Kaukaasian väkivaltaisuuksilla on koko ajan vähemmän todistajia. Eilen illalla Euroopan parlamentti äänesti 3 ehdokasta vuoden 2001 Saharovin ihmisoikeuspalkinnon saajaksi. Memorial-järjestö ja monta muuta Venäjän ihmisoikeuspuolustajaa on nyt vahvoilla, kun parlamentti asiasta lopullisesti päättää 22. lokakuuta. Juuri tänään meidät saavutti uutinen, että Tverskoin alueoikeus Venäjällä on tuominnut Memorial ihmisoikeusjärjestön johtajan Oleg Orlovin kunnianloukkauksesta, kun tämä oli todennut Tšetšenian presidentti Kadyrovin olevan vastuussa Natalia Estemirovan murhasta. Samoin 3 vuotta Annan kuoleman jälkeen hänenkin murhaajansa ovat yhä edelleen vapaalla jalalla. Mikäli Venäjä tahtoo olla kansainvälisesti vakavasti otettava yhteistyökumppani, Anna Politkovskaja ja murhan avoimen tutkinnan ja oikeudenkäynnin mahdollistaminen on vähintä, mitä maan hallinto voi tehdä. Euroopan unionin täytyy tehdä paljon enemmän henkensä vaarantavien ihmisoikeuspuolustajien eteen. Parlamentin ihmisoikeusvaliokunnan puheenjohtajana ryhdymme laatimaan ehdotuksia, joilla komissio, parlamentti ja jäsenmaat voivat toimia asiassa yhdessä. Kansainvälisen yhteisön on lakattava väistelemästä sitä tosiasiaa, että Venäjän hallinto sortaa ihmisoikeuksia ja koettaa peitellä jälkiään. Anna Politkovskaja itse sanoi näin. Länsi voi tehdä niin paljon, mutta länsi tekee niin vähän. Terveisin Heidi Hautala. Seuraavaksi